se en tiedä. Tuon tiedon, että olisi kyllä tiedon. Kaksi lautaa oli kyllä aika älyttömiä. Vimeä siitä. Joo, joo. Mahdottomasti alkoi. Tai joo. Muun sanoi, että Matin, se löi toisen lautan. Thank you.
ratsu lähti näin. Joo, niin. Miksi? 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 Miks
Mutta on tämä pois ja sulla on aikaa tähän, mutta... Tiedätkö, kun mä en nähnyt tuommoista juttua ollenkaan. En mä nähnyt tuommoista juttua. Eikö mä olin niin kipsissä siitä, että ylipäätään pääsin. Niin. Ihan totta. Siinä, mulla oli jotain 5 sekkaa yhdessä vaiheessa. 3 sekkaa.